Morjesta Leviltä. Nyt on lähdetty tuota hiihtolomareissulle ja tuossa justisassaan kevään selkä taittuu videon valaamiksi. Tai laitan lattautumaan sen tuon yötupeen. Oli vähän niinku tarkoitus jotta pätkiä kuvailla tuota täältä Leviltä ja no, täältä nyt ei hirveesti näe mitään, kun on tuommoinen männikkörinne tuossa Levi Spa -hotellissa oi. Hirveesti on porukka. Tuntuu hullulta lähteä tuolta, kun omalta kylältä, kun siellä ei montakaan oo tuota. Tai on näille ihmisiä tietenkin, mutta samat ihmiset aina näkee siinä, kun kävi kaupassa ja joka paikassa. Niin. Kyllä tuntuu hullulta kääntyä tuohon hotellin pihaan. Autoja tuli lappaa vastaan kuin viimeistä päivää. No kävin puukkaamassa tuon, tai siis tuon ottamassa huoneen ja tuolla respassa kävin mutkaa ja tulin takaisin sitten tuohon pihalle. Niin. Ensimmäisenä Tampereelta, jos joku tuntee ja tietää, niin sininen linja-auto. Linja kilivessä luki huikkamatkat. Olipa pikkusen loistava idea. Porukka oli kyllä sen näköistä, että oli huikkamatkalla siinä. Hyvässä mielessä siis sanottuna. Jos joku kahtoo heistä tai tuntee heitä, niin laittakaa tuota kommenttia tuohon. Oli kyllä loistavaa tuota Leville saapuminen meikäläisen osalta. Kyllä piristi mieltä kummasti, että joillakin on vähän asennetta tuota lähteä reissuun. Takaseinässä luki Tampere Origin, siis Original Longero, tälläkin kuva oli, ja se luki Tampereen Original. Takaseinästä kyllä näillä spekseillä pitäisi tunnistaa itse. Semmonen. Eikä se. Mulle tuli vähän kalustotappiota, kun minä en muistanut tuota. Mulla oli tarkoitus ottaa tuo selfie-tikkumatkaan kottoa. Se oli siinä pöydällä autoavaimien viereen, aamulla sen nostin. Minä että tuon otan lähtiessä matkaan. Missä se nyt on? No siellähän se on keittiön pöydällä, mutta ei autoavaimia enää vieressä. Pitää käydä kahtelemassa tuossa nyt kaappoja, että kai täältä jotta löytyy. Löytyy jotta tikkuja, niin pystyy vähän tuosta kuvaamaan, jos sattuu rintässä käymään. On mulla lumilauta on matkassa ja muutama pitää kahtoa, miten tuota. Voi päästä jonkun mäen käydä laskemassa tuota. Kuulostellaan vähän se. Polovet on vain näkin ruu huono. Ei oikein. Hirmu rasitusta kestä ja tärinää. Tärinä on kaikkein pahin. Eihän nyt tää on sohjorinteet. Niin. Ei pitäisi olla semmoista jäätikkärypyylää missään. Tuski on niin aikaisten liikenteessä rinteessä, että jäätikkä haittaa. Semmonen. Eikä tässä. Jes, pelikansi johtaa 2-0. Tampereen voi pyyhkiä kohta Suomen kartalta pois. Ei katso, minä otan tässä vähän kraalleviä ja yritän 4 päivää viihtyä tai 4 yötä viihtyä täällä. Pitää tuota. Mulla taisi vähän jää jemmaa tuohon
videoita, niin saapii tehtyä tuota. Tuota. Mitä noin sanoisi? Niin. Niin saapii tehdä vähän videoita tuossa. Ensi viikolla kuitenkin en minä vappuun jäätänyt. Tai vappuna tiistaina lähden pois täältä. En jäänyt vapuuksi silloin. Oli niin pirun kalliita nuo majoitukset. Näyttää, se on viisain. Kääpi vaan tässä perjantai ja tiistain välisen yön pyörähtämässä. Niin. Semmonen. Mutta vappuna on vapaata. Niin tämä vappupäivä pitäisi olla vappaa. Tiistai. Tuskinkään tiistai-iltainenkaan. No, anyway. Mutta se keskiviikko, kun se on se vappupäivä, niin silloin on vappaa päivä, niin silloin panostan tuohon paitahommaan ja painan niitä punaisella pohjalla olevia, eli mikä oli videossakin, se ei ole niin kirkas se punainen, mitä kommentoitiin, että se on niin liian näkyvä. Siis se on aika neutraali se punainen väri siinä sinisessä ja valkoiset kehykset. Se on kyllä, en voi keksi enää parempaa tuota väriyhdistelmää siihen väriin. Tietenkin jos haluaa ottaa sinistä, mikä ei näe. Minä jollain videolla sanoin silloin aikaisemmin, että en halua sillä, että ne hyppää silmille. Niinkö teksti. Mutta ne voi tavallaan niinkö hypätä silmille, jos niissä vaan värit vähän niinkö kohtaa. Se ei ole niin hirveä, miltä kuvassa näyttää se paita. Ja sitten se lippalakki homma, niin mulla oli tarkoitus, mulla tulee vähän mietin, että se Hontastrukingin HT vain tulee tähän kohtatauluun. Ja se tulee semmoisella, mä tilasin semmoisia puffivinyylejä, eli jos se lämmitetään, niin se vähän niinku kohoaa. Se teksti, eli se tulee vähän niinku kohoteksti. Niitähän on niitä niin esimerkiksi prodeerattuja ja on myös niitä painettuja, kun minä olen ihmetellyt sitä, että mikä se on se teksti, kun se ei ole prodeerattu, mutta se on kohokuvio. Niin minä löysin sitä vinyyliä, tai löysin. Se tuli vain niin vahingossa vastaan ja minä ihmettelin, että mikä tämä puffi on. Ja rupasin katsoa tuota YouTubesta niitä videoita. Se on just semmoinen, kun lämmität sitä, niin se kohoaa vähän. Se vähän niin kohoaa. Minä muutaman semmoisen lippalakin tein testiksi ja nämä näkyy tietenkin hinnassa sitten. Nämä. testihommat, että näistä käytännössä niin näin se on niinku mitään palakkaa. Että ne tulee vaan niinku materiaalikustannuksilla käytännössä. Eikö ole aika reilu? Niin tuota. Näkee minkälaisia ne on. Mutta YouTube-videossa on sä kahtonut varmaan viimeisen viikon aikana 15 videoa ja muutama hyvä semmonen, jotka tekee niinku ihan päivätöikseen noita painotuksia, niin otin tuota tilaukseen niitä kanavia ja niitä on tosiaan seurannut tuossa. Niin siellä voi sanoa, että ne on aika huippuja ne lopputulokset. Semmonen, mutta katsotaanpa mitä tältä reissulta saadaan aikaiseksi.